Very, very good morning from Finland. Oikein hyvää huomenta kaikille. And welcome into our Ask Project. Ja sydämellisesti tervetuloa Ask-projektiimme. I apologize my morning voice. Ja pahoittelen tätä aamuääntäni. So last night we were moving here in Finland into winter time, and we apologize also that if you didn't get the message in time. But anyway, we move now our starting time 1 hour further, so we start now at 6 a.m. and 6 p.m. GMT times. And now today we will read from the book Problems of Humanity a little bit. Taas menemme vähän eteenpäin ihmiskunnan ongelmien kirjasta. This is coming from chapter 2, The Problem of Capital, Labor and Employment. Ja tämä lähtee luvusta 3, pääoman ja työvoiman ja työllisyyden ongelmasta. I read a little bit from the beginning and then I go to further on, that we can catch what we are talking about. Luen pikkusen tuosta alusta, että pääsemme kärryille, mistä nyt on oikein puhe. In a unique sense, we stand today at the dawn of an entirely new economic age. Ainutlaatuisella tavalla seisomme tänään kokonaan uuden taloudellisen aikakauden sarastuksessa. This is increasingly obvious to all thinking people. Tämä on lisääntyvässä määrin ilmeistä kaikille ajatteleville ihmisille.
Because of the triumph of science, the release of the energy of the atom, the future of mankind and the type of the incoming civilization is unpredictable. Johtuen tieteen saavutuksista, atomienergian vapautumisesta, ihmiskunnan tulevaisuus ja tulevan sivilisaation tyyppi ei ole ennustettavissa. These changes which are imminent are so far-reaching that it is apparent that the old economic values and the familiar standards of living are bound to pass away. Edessä olevat muutokset ovat niin kauaskantoisia, että on ilmeistä, että vanhat taloudelliset arvot ja tutut elintasot tulevat varmasti häviämään. No one knows what will take their place. Kukaan ei tiedä, mitä tulee tilalle. Conditions will be basically altered. Olosuhteet tulevat muuttumaan perustukseltaan along certain lines such as the distribution of coal and oil for lighting, heating and transportation. Is it not possible that in the future neither of these planetary resources will be required? Tietyillä aloilla, kuten hiilen ja öljyn käyttö valaistukseen, lämmitykseen ja kuljetukseen, eikö ole mahdollista, että tulevaisuudessa ei tarvita mitään näistä planetaarisista resursseista. Its first constructive use was the end the war. Sen ensimmäinen rakentava käyttö oli lopettaa sota. Well, it is interesting to look these points because as we know that the release of the atom energy has brought the horror first. Ja tuossa tietysti, kun ajattelemme, että se toi kauhua ensimmäisellä kerralla tai ensin. Its future constructive use lies in the hands of science and should be controlled by the men of goodwill to be found in all nations. Sen tuleva rakentava käyttö on tieteen käsissä ja se pitäisi olla jokaisessa kansakunnassa löytyvien hyvän tahdon ihmisten kontrollissa. What do we say about that? Mitä sanomme tuosta? This energy must be safeguarded from moneyed interests. Tämä energia täytyy olla turvattu rahallisilta intresseiltä. It must be turned definitely into the usages of peace and employed to implement a new and happier world. Se täytyy kääntää ehdottomasti rauhan käyttöön ja palvelemaan uuden ja onnellisemman maailman rakentamista. An entirely new field of investigation opens today before science, and one which they have long wished to penetrate. Kokonaan uusi tutkimuskenttä avautuu tänä päivänä tieteen eteen, ja sellainen, johon se kauan on halunnut käydä käsiksi. In the hands of science, this new potency is far safer than in the hands of capital. Tieteen käsissä tämä voima on paljon enemmän turvassa kuin pääoman käsissä. We can reflect about that, how it is also used and handled, and what kind of weapon it is to hold this atomic bomb. Voimme tietysti ajatella, että millä lailla sitä myös käytetään uhkana ja minkälainen voima vapautuu atomipommeissa. Or of those who would exploit this discovery for the increase of the dividends, tai niiden, jotka hyödyntäisivät tämän keksinnön oman jako-osuutensa korottamiseen. This is interesting what he says next. Tämä on mielenkiintoista, mitä hän nyt sanoo. In the hands of the great democracies and of the Anglo-Saxon and Scandinavian races, this discovery is safer than in other hands. Suurten demokratioiden ja anglosaksisten tai skandinaavisten rotujen käsissä tämä keksintö on enemmän turvassa kuin muissa käsissä. It cannot, however, be kept in these hands
definitely. Sitä ei kuitenkaan voida pitää näissä käsissä ikuisesti. Other nations and races are discovering the secret of release, and the future security of humanity is therefore dependent upon two things. Muut kansat ja rodut, tämän vapauttamisen salaisuuden ja ihmiskunnan tuleva turvallisuus riippuu siksi kahdesta asiasta. One, the steady and planned education of the people of every nation in right human relations and the cultivation of the spirit of goodwill. Vakaa ja suunnitelmallisen ihmisten koulutus jokaisessa kansassa oikeisiin ihmissuhteisiin ja hyvän tahdon hengen kehittämiseen. This will lead to a complete revolution of the present political regimes, which are largely nationalistic in their planning and selfish in their purposes. Tämä tulee johtamaan täydelliseen vallankumoukseen. Nykyisen poliittiset järjestelmät, jotka ovat laajalti nationalistisia suunnitelmaltaan ja itsekkäitä tarkoitukseltaan. True democracy at present only is a dream, will be founded on education for goodwill. Todellinen demokratia, tänään vain unelma, perustetaan hyvän tahdon harjoittamiselle. And the second, the education of the children of the future in the fact of human unity and the use of the world's resources for the good for all. Tulevaisuuden lasten kasvattaminen ihmisten yksilöiden tosiasian ja maailman resurssien käyttäminen kaikkien hyväksi. We keep these in our hearts and minds what DK has been visioning. Me pidämme näitä omassa sydämessä ja mielessämme, mitä mestari DK on visioinut. It is interesting for us to think about that when we talk about atoms and atomic level, this is the means how the lower kingdom is then going through to the higher. On mielenkiintoista ajatella, että atomienergia kuuluu siihen osaan, että kun siirrymme alemmalta luomakunnalta seuraavalle luomakunnalle, me kuljemme tämmöisen atomisen kentän kautta. And this is certainly one of the practical results of that the humanity is so much now knocking the door of the kingdom of souls. Ja tämä atomienergian tulo on juuri sitä yksi näistä merkeistä, että ihminen ja ihmiskunta nyt koputtelee sielujen valtakunnan ovea. So let us all vision for the right use of this great energy of release. Pitäkäämme mielessämme tämän suuren vapautumisen energian tarkoitus. When we now go further, and it is very much when you think about how the atom is working, now when we talk about right use of money, we can reflect very much what we should be thinking about atomic energy. Kun nyt ajattelemme tätä rahan käyttöä, oikeaa rahan käyttöä, niin me voimme hyvin paljon pohdiskella myös atomienergiaa, kun yritämme päästä sisälle, mitä tämä oikea rahan käyttö on. So we will start our meditation. Aloitamme mietiskelymme ja we start with this occult law. To those who give shall be given. Ne, jotka antavat, niin heille annetaan, so that they can give again, jotta he voivat jälleen antaa. Then we try to turn our thinking into the energy of money. Me pyrimme kohdistamaan ajatuksemme rahan energiaan and not the form of money, emmekä vain rahan muotoon. And now
When we have reached personality quietness, nyt kun olemme saavuttaneet persoonallisen hiljaisuuden, formulate clearly to yourself and in your own words the answers to the following questions done by Master D.K. Nyt muodosta selkeästi ja omin sanon itsellesi vastaus seuraaviin kysymyksiin, jotka mestari D.K. on asettanut. 1. If money is one of the most important things needed today for spiritual work, what is the factor which is at present deflecting it away from the work of the hierarchy? Jos raha tänä päivänä on yksi tärkeimmistä henkiseen työhön tarvittavista asioista, niin mikä on se tekijä, joka nykyisin kääntää sen pois hierarkian työstä? Two, what is my personal attitude towards money? Mikä on henkilökohtainen asenteeni rahaan? Do I regard it as a great and possible spiritual asset? Or do I think of it in material terms? Pidänkö sitä suurena ja mahdollisena henkisenä voimavarana? Vai ajattelenko siitä materiaalisin termein? Three. What is my personal responsibility in regard to money, which passes through my hands? Mikä on henkilökohtainen vastuuni koskien rahaa, joka kulkee käsieni kautta? Am I handling it as a disciple of the masters should handle it? Käsittelenkö sitä, kuten mestareiden oppilaan tulisi sitä käsitellä? And now we have a little extra things. Nyt muutama ylimääräinen asia. There is one of the physical hydra heads called money. On olemassa fyysisen hydran pää, jota kutsutaan nimellä raha. Under this gigantic glamour is the whole world. Tämän jättimäisen harhan vallassa on koko maailma. Study yourself honestly and see clearly, does this head has any power over you? Tutki itseäsi rehellisesti ja näe selkeästi, onko tällä päällä valtaa itsesi yli. If it has, make a plan how do you overcome its power. Jos sillä on, mieti millä tavoin voitat tämän heikkouden. Question, kysele.
If it has, could I start a project to remind myself to bless my money, so-called my money, every time when I use it, whether it is in the form of cash or in other forms? Voisinko minä tulevaisuudessa joka kerta kun käsittelen rahaa, onko se sitten käteisenä tai jossakin muussa muodossa, joka kerta siunata? Could I start to learn to bless it? Pystyisinkö oppimaan, että siunaisin sen? Then stage 2, vaihe 2. Ponder on the redemption of humanity through the right use of money. Pohdi ihmiskunnan pelastumista rahan oikean käytön välityksellä. Let us visualize the money in the world today. Visualisoikaamme nyt maailman rahaa tänä päivänä. A. As concretized energy at present largely used for purely material purposes. Konkreettisena energiana nykyisin käytettynä enimmäkseen vain materiaalisiin tarkoituksiin. And for the satisfaction where the individual is concerned of purely personal desires. Tai pelkästään persoonallisten halujen tyydyttämiseen, mitä yksittäisiin ihmisiin tulee. What is the energy, the quality, then when we see the money as concretized energy? Minkälainen on se energia taikka laadun tuntu, kun ajattelemme sitä konkreettisena energiana? B. Visualize now money as a great stream of flowing golden substance. Visualisoi nyt raha suurena ja soljuvana kultaisen aineen virtana. Passing out of the control of the forces of materialism. Siirtyen pois materialismin voimien kontrollista. Into the control of the forces of light. Valon voimien hallintaan. What is the quality of this energy? Mikä on tämän energian laatu? And let us now say the following invocative prayer. Lausukaamme nyt tämän jälkeen seuraava invokatiivinen rukous. And from a heartfelt desire to meet spiritual demands. Ja sydämen pohjasta toivoen, että se täyttää henkiset tarpeet. O thou in whom we live and move and have our being. Oi sinä, jossa me elämme ja liikumme ja jossa on olemassaolomme. The power that can make all things new. Voima, joka voi tehdä kaiken uudeksi. Turn to spiritual purposes the money in the world. Käännä maailman rahaa henkisiin tarkoituksiin. Touch the hearts of men everywhere. Kosketa jokaisen ihmisen sydäntä kaikkialla. So that they may give to the work of the hierarchy
that which has hitherto been given to material satisfaction, jotta he antaisivat hierarkian työlle sen, mikä tähän asti on annettu materiaaliseen tyydytykseen. The new group of world servers needs money in large quantities. Uusi maailman palvelijoiden ryhmä tarvitsee suuren määrän rahaa. I ask that the needed vast sums may be made available. Pyydän, että tarvittavat suuret määrät voidaan saada käytettäviksi. May this potent energy of thine be in the hands of the forces of light. Olkoon tämä sinun mahtava energiasi valon voimien käsissä. And now visualize the work to be done by those groups which claim your present allegiance. Nyt visualisoi niiden ryhmien tekemä työ, johon tällä hetkellä osoitat sitoutumistasi. Any group which you know is attempting to carry out the hierarchical plan. Mikä tahansa ryhmä, jonka tiedät pyrkivän edesauttaa hierarkista suunnitelmaa. Through the creative imagination, luovaa mielikuvitustasi käyttäen, and by an act of the will, ja tahtosi avulla. See untold and unlimited sums of money pouring into the hands of those who seek to do the master's work. Näe sanoin kuvaamattomien ja rajattomien rahasummien virtaavan niiden käsiin, jotka pyrkivät tekemään mestareiden työtä. And now, let us say aloud, ja tämän jälkeen sanokaamme ääneen. He for whom the whole world waits has said that whatsoever shall be asked in his name, and with faith in the response, will see it accomplished. Hän, jota koko maailma odottaa, on sanonut, että mitä tahansa hänen nimissään pyydetään, ja uskoen vastaukseen, se tulee tapahtumaan. We remember at the same time that faith is the substance of things hoped for and the evidence of things not seen. Muistamme samalla, että usko on rakennusaine toivottuihin asioihin ja todistus asioista, jotka ovat vielä näkymättömissä. And now, let us ask money for something that we want to ask for. Ja nyt kutsumme rahaa johonkin sellaiseen, mitä itse haluamme pyytää. And let us say, sanokaamme, I ask for the needed money for. Pyydän tarvittavaa rahaa. And I can demand it because. Ja voin vaatia sitä, koska. From the center which we call the race of men, let the plan of love and light work out, and may it seal the door where evil dwells. Keskuksesta, jota me kutsumme ihmisroduksi, rakkauden ja valon suunnitelma toteutukoon, ja se sinetöiköön oven, jonka takana
paha asuu. And now we will come to the part of offering to Christ. Ja nyt tulemme siihen kohtaan, jossa lahjoitamme Kristukselle. In your creative imagination, prepare to give your offering to Christ. Mielikuvassasi valmistaudu antamaan lahjoituksesi Kristukselle. Visualize how we all have gathered together at the feet of the avatar of love. Visualisoi, kuinka olemme kokoontuneet yhteen rakkauden avataran jalkojen juureen. Prepare to give him what you saved from the last week. Valmistaudu antamaan hänelle, mitä säästimme viime viikolla. Let us say together, sanokaamme yhdessä. We have gathered in your name, Lord Maitreya, be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya, ole läsnä meissä. In your living imagination, offer now for him the money you have saved during the previous week. Lahjoita nyt hänen elävässä mielikuvassasi säästämäsi rahaa viime viikolta. And now we will close with a careful consideration of our own responsibility to the plan. Nyt lopetamme huolellisesti miettien omaa vastuutamme suunnitelmasta. Now we will plan our weekly financial cooperation with the hierarchy. Nyt suunnittelemme viikoittaisen rahallisen yhteistoimintamme hierarkian kanssa. Be practical and realistic and know that if you do not give, you may not ask, for you have no right to evoke that which you do not share. Ole käytännöllinen ja realistinen ja tiedä, että jos et anna, et voi myöskään pyytää
sillä sinulla ei ole oikeutta kutsua sellaista, mitä et jaa eteenpäin. And we will keep about 3 minutes of silence to contemplate our cooperation with the hierarchy, and we will make the plan. Pidämme nyt noin 3 minuutin hiljaisuuden pohdiskellaksemme yhteistyötä hierarkian kanssa ja laadimme suunnitelman. Attempt now to feel true love sweeping through you. Pyri nyt tuntemaan todellinen rakkaus, joka pyyhkii lävitsesi. And have the fixed intention to express this love to all you contact. Ja pyri lujalla aikomuksellasi ilmaisemaan tämä rakkaus jokaiselle kohtaamallesi. It is the great attractive and selfless agent in world affairs. Sillä se on suuri ja puolensa vetävä ja pyyteetön tekijä maailman tapahtumissa.
You may ponder on why the Master is talking about love in this money meditation. Voit pohdiskella, minkä tähden mestari puhuu rakkaudesta tässä rahamietiskellyssä. Let us now, during the coming week, learn how to work with the hierarchy. Ja nyt tulevalla viikolla opiskelkaamme yhä lisää, kuinka tehdä työtä hierarkian kanssa. That we rhythmically give money to organizations, to the work of the Christ, niin että me opimme rytmisesti antamaan organisaatioille ja Kristukselle. Thus there is the very great secret of using money. Sillä on todella suuri salaisuus käyttää rahaa. And the key is in the giving. Ja tuo avain on antamisessa. We can have the symbol of money as the sun. Voimme rahan symbolina käyttää aurinkoa. The sun is just spreading and shining its light to everybody. Aurinko vain antaa itsestään ja säteilee valonsa kaikille. So now for closing we will sound the Om 3 times. Ja nyt lausumme O kolmasti. Precipitating love into world of the threefold personality. Samalla jouduttaen rakkauden ilmaantumista kolminaisen persoonallisuuden maailmoissa. Thank you, dearest friends. Kiitämme jälleen rakkaat ystävät for your participation, for your presence, läsnäolostanne ja osallistumisestanne. We wish you very beautiful Sunday. Toivotamme oikein ihanaa sunnuntaita kaikille. And good night for those who are going to bed now. Ja hyvää yötä näille maailman osille, jotka menevät nyt tällä hetkellä nukkumaan. We start here in Europe the new day. Täällä Euroopassa me aloittelimme uutta päivää. So today is actually a great day of light in Hindu tradition. Tänä päivänä on itse asiassa suuri valonpäivä. It is related to Venus, which is one of the planets controlling money issues. Ja se liittyy Venukseen, tuohon planeettaan, joka on yksi niistä, joka kontrolloi raha-asioita. And to this great divine being whom we called Sri Lakshmi. Ja tuohon suureen olentoon, jota kutsumme Sri Lakshmiksi. Meaning the planet Venus, joka tarkoittaa planeetta Venusta. So we will have it today at 6 p.m. GMT, starting our short Lakshmi meditation, Diwali meditation. Ja taikka kello 20 Suomen aikaa pidämme pienen lyhykäisen Lakshmin mietiskelyn. And warmly welcome
tonight again ja sydämellisesti tervetuloa taas illalla. And lots of love, lots of blessings from Finland. Namaste. Paljon rakkautta ja siunauksia kaikille. Namaste.